morjesta kaikille pitkästä aikaa. Vuosi on aika lailla kulunut viimeisilleen. Kohta on joulu ja sitten taas alkaa uusi vuosi. Tien päällä kävin hakemassa Samurai-projektin jokelle. Aika on kulunut sinänsä silläkin lailla, että enää ei projekteja haeta niin usein itselle, vaan myös toiselle ahkeralle mopoharrastajalle. Siitä se rakentuu, kone paikallaan. Sitten siellä on uusi imukaula, kaasari, ratasta. Täällä on jotakin omia virityksiä tehty. Takajarru ei toimi. Otetaan nyt toi takavanne irti. Katsotaan, että onko siellä joku paloisongelmaa vai onko siellä paloja ollenkaan. Siitä se pikkuhiljaa. No se on huomattavasti isompi kyllä vankissa tuo jarrukilpi. Miten sitä on homehtunut, kun on ollut ihme? Vähän jotain mömmöä. Onko siellä öljyä vai mitä se on sitten se posti? Ei lunta siihen mennä, kun mä putsasin. No joo, takarengas on otettu irti. Siellähän ei ole tuota mitään jarru kenkiä edes. Se on muuten mennyt poikki tästä näin tämä levittäjätappi. Ja ne on poistanut sieltä ne jarrukengän näköjään. Mutta sehän on kernihuoltoon meno edessä. Mikä päivä nyt on? On nyt lauantai. Maanantaina kernihuoltoon. Jahas. Tähän täytyy ne viralliset kiristäjät tehdä. Näytäpäs nyt. Minkälaista magneettoa sä ajattelet? Jahas. Mä en oo tällaista tuo aikaisemmin nähnytkään. On kyllä sidon kokonaan. Vauhtipyörä ja koko magneetto. Olisahan sitten tuota ihan mielekäs tässä testailla. Että mitenkä se tässä toimii. Täytyisi vaan jostain löytää pultit tuohon noin. Varmaan siitä varaosakoneesta. Joo, me jatketaan tästä. Tappos, näin siinä kävi. Se tiiviste meni keskeltä poikki. On niin tiukka sovitus. Pitäisiköhän meidän tehdä, että vedetään muualtakin puukolla tiivisteestä pala pois. Saatana paikalla. Testaus. Kuntoon. Sitten meillä on vielä tämmönen läpinäkyvä magneeton poski. Tulee nätiksi. Kyllä me nyt lopulta saatiin se pohja sinne paikalleen. Vähän se tiiviste leikkautuu enemmän rikki. Mutta mä uskon, että se pitää. Pyöräytäpäs vähän konetta, katsotaan mitenkä hienon näköinen se on. Joo, mahtavaa. Eiköhän me huomenna saada jo jonkinlaiset savut tästä. Ihan varmasti. Kernihuoltoon voi luottaa. Sieltä löytyy tällainen. Onko tämä muuten samanlainen kuin tuo takajarrukilpi? Tämä on etujarrukilpi. Mahtuu. Jarruttaa. Jes. Mahtavaa. Nyt vaan mietityttää, että onko tämä nappi eri korkoinen tässä kuin tuossa. Sehän selviää mittaamalla. Mutta tästä saadaan jarrukilpi taakse. Joo, mun pitäisi noihin sähköhommiin vähän nyt perehtyä. Kautta saadaan joku tolkku tuosta Innerrotor-kitin ohjeesta. Joo.
Kyllä, jotenkin pitäisi saada tolkku tästä. Että kytketäänkö tämä tämän alkuperäisen johtosarjan rinnalle? Vai tarviiko alkuperäistä johtosarjaa ollenkaan? Ja kytkeä vaan tämä hässäkkä. En tiedä. Katsotaan. Kohta ruvetaan polkemaan käyntiin tätä 110 samuraita. Siinä on nyt inner rotor kit. Se on sinne saatu asennettua pienellä vastoinkäymisellä. Sitten alkuperäisistä sähköjohdotusohjeista en oikein saanut mitään selvää, mutta siinä sitten nettiä selaillessa selvisi, että valkoinen johto kytketään valkoiseen johtoon. Sitten magneetolta tuleva musta johto kytketään tuohon punavalkoiseen johtoon. Ja siihen punavalkoiseen johtoon kytketään myös sammutin. Toi keltavalkoinen johto puolalle, vihreät maahan. Ja se olisi periaatteessa niin kuin siinä. Periaatteessa niin kuin siinä tuo johdotus. Joo, siellä on nyt pensat lyöty sisään. Sitä voisi koittaa jo pistää käyntiin. Katsotaan nyt, onkohan se pensahana auki. Oh. Okei. Okay. No, pistä vaan. Se ei välttämättä ihan heti kato saa ainetta. Hei, kohtaa se taitaa lähteä. Kyllä se ainakin lupaili. Ota vaikka tota ryyppi pois päältä ja sitten kohta vähän. Ajaa. No pistä vähän kaasua, jos se sitä. Oho! Tähän vaikuttaa heti lupaavalta. Mitä se mikä ääni? Oh. Pistää vaan. No, pistää vaan. Joo. No mutta kipinä tulee, käyntiin lähtee vähän säätöhommia, tutkimista ja kasailua. Kyllä sä vielä tällä reissulla pääset sillä ajamaan. Tykkisamurailla. Mikähän ratkaisu tämä on? Joku tosi ihmeellinen keissi. Onko mennyt kierteet vai mutterikadoksi? Mutta meillähän löytyy uusi. Ja sillä ratkaistaan turvallisuusprobleema. Mitä? Uudestaan vaan kone päälle. No. Vielä vaan. Jee! No niin, no, nyt on pörinäputki. Voi testata.
ja sama. No, oliko ryyppy päällä? Luistu. Joo. Tässä saa ilmaa, se lähti. Okei. Säätöjä pitäisi katsella vielä, kun ei vähän rököttää, miten sattuu. Pinnajumppaa tarvitsee välillä tehdä. Voimaa niin paljon, että se pinnat löystyy ja sitten katkeilee. Täällä on perushuoltoa tähän siniseen paholaiseen. Jokella pikkurossissa vähän huono kone. Hänellä on fiksaatio Lifanin suhteen. Kaivettiin täältä PSE:n vanha Lifani esiin. Ja koitetaan nyt sitten metalliliimalla liimata tuota. Tätä ei tiedä mitenkä käy. Taika näyttää. Kaippa se siitä hetken aikaa. Toinen vehje on kondiksessa. Joo, laita vaan. Vähän luistaa jo kytki. Joken projektikrossi toimi hetken aikaa hyvin tällä innerator-kitillä, kunnes alkoi röpöttää pätkiin, paukkuu. Nyt ei käynnisty ollenkaan. Sitten myös siinä on tämmönen loppuajettu kone, joka vuotaa öljyä pirusti, savuttaa laitteet pystyyn. Se lähtee siitä nyt sitten pois. Ja katsotaan, tuleeko siitä tappokrossi. 120-senaa Lifanilla.
lihaa, niin ollaan ja porskuttaa. Mutta seuraava huoli. Eturengas ei kestänyt menossa mukana. Joten päivitämme paremman etupään tähän crossiin. Ja parempi etupää löytyy täältä. Tämmöisestä Paotian mankista, jossa on tämmöinen hieno upside down keula. Ei muuta kuin purkamaan. Semmoinen siitä sitten tuli. Sisärengas sinne eteen piti korjata, paikata. Hienosti sopii tämä USD-keula tähän Evoluutio Crossiin. Ainut pieni miinus vaan, että tuo etupää ei jousta tällä hetkellä yhteen. Olisiko se sitten jumahtanut seisonnan aikana? Katsotaan, elpyykö se sitä vai pitääkö sitä purkaa ja katsoa. On se hieno. Möyrytys kuuluu ja sieltä tulee. Onko Väinö hienoja mopoja? On. Kannattaa ne ketjulla ottaa ihan ensimmäisenä.